Suomalaista kulttuuria pidetään erityisen negatiivisena. Amerikkalaiset saattavat tulla jopa hymistelemään siitä, että suomalaisten pitäisi olla optimistisempia, että kun meillä menee asiat niin hyvin, että mitä ihmettä te vale, valitatte. Osa syynä tässä saattaa olla tietenkin se, että jos on sellainen temperamentti ja kulttuuri, että haetaan huonoa kaikessa, niin sitten se huono nähdään ja sitten tartutaan yhä pienempiin ongelmiin. Toisaalta voi olla myöskin niin, että oikeasti valittaminen on mekanismi sille, miksi ne asiat ovat niin hyvin. Eli valittamisessa on selvästi tällainen korjaava ulottuvuus. Ja joku voi nähdä, että valittaminen on vaan tällaista negatiivista ja huonoa fibaa, ja sitä pidetään jopa epäpragmaattisena. Ja tämä tulee tietysti vastaan semmoisissa yhteiskunnissa, jotka harrastavat niin sanotusti myyntiä. Myyntihän vaatii usein hyviä fiboja ja muuta vastaavaa, ja sellaisessa ilmapiirissä negatiivinen marisia saattaa hyvinkin helposti tuottaa taloudellista tappiota, koska let's face it, menestys ei synny siitä, että sinä teet laadukasta palvelua, osessa on aina markkinointia, hyvää presentaatiota ja muuta vastaavaa. Mutta voidaan tavallaan nähdä, että on semmoinen valittamisongelma, ja monesti tätä halutaan korvata ja korjata optimismilla ja ratkaisukeskeisellä otteella, jolloin päänäkemys tiivistyy siihen, että jos valittamiseen ei liity ratkaisua, se ei ole rakentavaa, ja jos se on negatiivista, niin se pitää muotoilla ja paketoida retorisin tempuin, niin että se näyttää positiiviselta ja hyvältä. Ja tämä on sitten jotain, mitä pitäisi tavoitella, ja kysymys on, että no, miksi kukaan haluaisi tehdä tällaista signalointia, missä sinä paketoit negatiivisen asian mukamas positiiviseksi. Et mikä ihme siinä on, että meidän täytyy jotenkin niin kuin esimerkiksi paketoida meidän viesti sille, että ensi hyvä, sitten paha, sit hyvä, ja sitten meillä on se sit sandwich. Kaikki tunnistaa se retorisen tempu, ja se vaan lähinnä ärsyttää parin kerran jälkeen. Ne pari ekaa kertaa se ehkä toimii, mutta me pyritään jotenkin ylikäyttämään näitä konsepteja. Ja tässä mielessä on hyvä muistaa, että Hannu Karpo joskus jossain televisio-ohjelmassa muistinvaraisesti puhui filosofin asenteesta. Ja tässä hän sitten jutteli tästä Eero Ojasen kanssa, ja Eero Ojanen sitten täsmensi, että pitäisi puhua stoalaisesta asenteesta, koska stoalaisuudessa vältetään tunnekuohuja ja erotetaan vahvasti järkiä tunteet aivan eri asioiksi keskenään, mikä on itselleni vähän vieras ajatus, koska minä näen, että tunteet ovat adaptaatioita, niistä on monesti hyötyä ja monesti itse asiassa järkeilyn ja järjen takana on myös tunne-elementti. Eli tavallaan meidän täytyy miettiä, että mikä on se tilanne ja mikä on se tunne ja miten se tunne ilmenee, eikä se, että se tunne itsessään kategorisesti on ongelma. Mutta jos me näemme valittamisen stoalaisuuden hengessä, niin se voidaan nähdä jopa määrimmäisenä epäonnistumisena ihmisenä. Ja monelle stoalaiselle menee systeemi juuri siihen, että valittaminen on jotain vielä enemmän. Varsinkin arkisissa stoalaisissa keskusteluissa, koska sinne aletaan maalaamaan myös muita arvoja päälle. Ja tässä valittaminen saattaa esimerkiksi olla epämaskuliinista jo ihan lajityyppinä, jolloin kysymys on se, että jos se on valittamista, niin sillä ei ole väliä, miten sinä sen argumentoit tai mitä asia sisältöä sinulla on, se on väärin, koska siinä on sellainen lajityyppi. Mikä on yleisesti ottaen on aika ongelmallista, koska monesti lajityyppi on vain se keino, millä sinä välität sen viestin ja oikea substanssi. Se voi elää täysin lajityypin ulkopuolella ja tällöin retoriikka tavallaan korkeintaan tukee sitä viestiä, mutta me voidaan tavallaan erottaa semmoinen maailma, missä substanssi erotetaan kokonaan siitä retorisesta lajityypistä ja tästä päästään ongelmalliseen puoleen siinä markkinoinnissa. Toki idea maailmassa olisi se, että olisi jotain hienoa, mitä sitten kuvataan ja presentoidaan ja tällöin se sanoma ja se viesti tukisivat toisiaan. Ja sen takia varmaan tieteellinen kirjoittaminenkin on niin tarkasti säädeltyä, että siellä on kaikki sitaattivelvollisuudet ja kaikki muut kirjattu hyvinkin tarkasti. Siellä ei pilkkuvirheisiin ole varaa näissä asioissa. Mutta samanaikaisesti ojaisen täsmennys on tarpeellinen ehkä, koska nyt me tavallaan nähdään se, että stoalaiset vihaavat valittamista, mutta kaikki filosofit eivät ole stoalaisia. Ja tässä mielessä, kun on paljon filosofioita, joissa mielen tyyneys ja järki eivät ole näin tiiviissä yhteydessä, ja samanlaisessa suhteessa kuin stoalaisuudessa, niin sitten muitakin eroja on. Mutta silti yleissäännöksi voitaisiin sanoa se, että jos katsotaan, että miten filosofit on suhtautunut valittamiseen, niin negatiivisesti lol. Ja äärimmillään Aristoteles ja Immanuel Kant ovat olleet pitäneet kaikkea valittamista turhana valittamisena, ja niissä sävynä on se, että valittaja on itse riittoinen ja pehmeä, ja joustavat tunteisiinsa sen sijaan, että seuraisivat velvollisuuksia ja moraalilakia tai jotain, mikä on sitten velvollisuus toisille ihmisille. Filosofioissaan voidaankin nähdä, että niissä korostetaan itse kunnioitusta ja toisten antamaa kunnioitusta sinulle kuin esimerkiksi jotain muita piirteitä, kuten totuudellisuutta tai ongelman ratkaisua. Mutta silti, Muutkin filosofit, siis ne, jotka näkevät valittamiselle joskus arvon, kontekstoivat asian aina niin, että on hyödyllistä valittamista ja turhaa valittamista. Eli eipä oikein löydy sellaista kaveria, joka sanoo, että valittaminen kun valittaminen on hyvä asia ja oikein tehdä. Toisin sanoen, valittaminen on huono asia. Joko kokonaan tai vähintään jossain kontekstissa, jos nyt halutaan tiivistää länsimainen filosofia ja sen luoma sivistys ja näkemys valittamiseen, joten ehkäpä valittamista pitäisi tässä mielessä vähentää hyvinkin dramaattisesti. Ja tavallaan tämän takana on jotain, joka on sitten itse asiassa valituksessa valittamisessa. Eli tavallaan, jos kaikki valittaminen olisi pahasta, niin ei voitaisiin valittaa myöskään valittamisesta. Mutta jos me asetetaan ehtoja, että on olemassa hyvää valittamista, niin me voidaan asettaa tämä valittamisesta valittaminen semmoiseen kontekstiin, missä se onkin itse asiassa hyväksyttävää. Ja tämä on tämmöinen asia, että tässäkin saadaan rakennettu tosiaan tekoparadoksi, että on valitat valittamisesta, mutta se on valittamista, missä sinä valitat valittamisesta. Ja sitten tavallaan siinä on jonkinnäköinen pointti, mutta se ei ole kauhean ehdoton tämmöinen looginen ristiriita, vaan pointtina on just se, että jos jokin valittaminen on tyhjää valittamista ja valittaa, ja että tuo valittaminen on tyhjää valittamista, niin se valittamista valittaminen ei välttämättä ole sellaista. Tässä tietysti on huomattava juuri se, että pitää miettiä näitä ehtoja. Ja tässä minä nostaisin perustelluksi ja arvostetuksi valittamisen lajityypiksi esimerkiksi Jeremiadin, joka on itse asiassa kaava. Se ei ole substanssia, vaan se on se, miten sinä sen muotoilet, mikä on vähän hupaisa asia ottaa esiin, kun on ensin vähän haukkunut retoriikkaa. Nimittäin klassinen Jeremiaidi koostuu kolmesta osasta. Aluksi määritellään yhteisölliset normit, sitten kuvaillaan synkästi ja vuolaasti, miten yhteisö on epäonnistunut nykytilassaan, ja sitten kerrotaan, että miten tämä nykytila on huonoa juuri tämän moraalisen epäonnistumisen vuoksi, ja sitten päästään siihen loppuun, ja siinä lopussa kerrotaan, miten yhteisö saadaan nostettua takaisin ideaalien tasolle, ja tässä yleensä tarjotaan ratkaisu tai maalataan optimismi jollakin tavalla. Ja tämmöinen Jeremiaidi valittamisen kaava on itse asiassa aika tavallinen ja tavattu arvokonservatiivisessa normaalissa keskustelussa. Sehän monesti vihaavat uhriutumista. Uhriutuminen on vaan tyhmää valittamista. Siinä mennään liian pitkälle ja valitetaan tyhjästä. Mutta sitten samanaikaisesti, kun niitä heitä kuuntelee, niin hehän saattaa esimerkiksi pitää verosena katastrofina jonain jonai MM-karkkien epäseksikkyyttä tai jotain muut vastaavaa. Ja tämä asia murentaa yhteiskuntaa ja uhkana on sitten tosiaan aika isot asiat aina. No niin, länsi. Se tuhoutuu nyt, kun MM-karkit on liian epäseksikkäitä. Ja sitten ratkaisuksi tarjotaan jotain, kuten kristinusko tai oikeanlainen maskuliinisuus, joka estää tämänlaiset MM-modifioinnit noin yleisellä kategorisella luonteella. Emme kohtaa enää tällaista kuin. Ja siinä tavallaan huomataan, että heillä on tämmöinen sabluuna, jossa ytimessä ei ole se, että he eivät marisisi turhista ja mitättömistä pikkuasioista, vaan se, että se on paketoitu tämmöiseen kaavaan, joka retorisesti tekee siitä erilaista valittamista kuin sen klassisen uhriutumisen, johon me törmätään. Ja tämä on sellainen asia, mistä varmaan voidaan olla aika laajasti samaa mieltä. Eli oikeistolaiset ja vasemmistolaiset valittaa ja uhriutuu pikkasen erilaisilla tavoilla. Eli me voidaan nähdä, että tietysti kristityt mielellään aina kuvaavat itsensä uskontojen vainon uhrina, He ovat vainottu vähemmistö, silloinkin kovat enemmistö ja vainoavat muita. Ja me voidaan nähdä, että tämmöinen marttyyrikruunun kantaminen ja semmoinen yleinen neggailu, yhteiskunta on tuhoutumassa länsi on niin se tavallaan nostaa sen, että se valittaminen on ihmillistä. Ja sitten se tapa on lähinnä sitä paketointia. Ja se paketointi ei todellakaan noja siihen, että onko asiat relevantteja, vaan siihen, mikä nyt sattuu itse kutakin ärsyttämään milloinkin. Mikä on mielestäni ihan yleisinhimillistä, ymmärrettävää ja jossain määrin jopa hauskaa. Eli jos nyt sallitte, niin itse tietysti olen purnauksen paroni, jupina, jääkäri ja marisemisen marsalkka. Sen lisäksi olen tietysti kriittisyyden kreivi, jankuttamisen jaardi ja lyttäämisen loodi. Ja tässä mielessä voin ratkaista tämän tämmöisen uhriutumisen ja valittamisen episodin puolestanne. Olenhan kaikki valtias. Eli jos sallitte vuodatuksen ja vaikka ette sallisi, niin se tapahtuu. Totean, että sallittu valittamisen asetelma nojaa usein siihen, että valittaminen tuo esiin ongelmia ja ratkaisee ne. Ja tässä valittaja on asetettu sellaiseen vaatimukseen, missä valittaja samanaikaisesti kuvaa ongelman ja esittää ratkaisun tähän ongelmaan, jolloin päällimmäiseksi kysymys tulee se, että hei, jos sulla on se ratkaisu siihen ongelmaan, niin mitä helvettiä sulla on valitettavaa enää? Ja tämä on ensimmäinen askel tätä kysymystä. Minkä ihmeen takia meillä on tämmöinen Jeremiaidi, joka olisi joku velvollisuus tehdä, että sä uhriutuisit oikein? Se on kuitenkin vain retorinen temppu. Ja tästä päästään tavallaan siihen, että ensinnäkin, no siis meillähän keskuudessa usein puhutaan siitä, että liberaalit menee liian pitkälle, ja sitten esimerkit on just jotain vokeilijoiden uhriutumista. Et siellä valitetaan liikennemerkeistä tai jostain tuotemerkin logosta tai jostain muusta vastaavasta asiasta. Ja tässä usein on semmoinen henki, että itse asiassa kun sulla on joku tyyppi, joka valittaa vaikka sanotaan Uncle Bench paketista, niin silloin on ongelma. Ja sitten se esittää sen ratkaisun ja yleensä se keskustelu syntyy siitä, että se ratkaisu on jo toteutettu. Eli se Uncle Benzin logo on nyt erilainen ankelbensin logo. Ja jos joku sitten näkee tavallaan ongelmana jonkun mikroaggression, niin hyvin monesti siinä on mukana pyyntö ja käsky tai kehotus siitä, että miten ihmisiä tulisi puhutella. Eli siinä on retorinen ohje, että hei, älä puhu minulle noin, tuo on älä kysy minulle mistä minä olen, vaan kysy minulta muista asioista ensin, ja sitten jos minä kerron, että minä olen turistina vierastomasta, niin sitten sinä voit sen jälkeen puhua jollain muulla tavalla. Just se, että kun et ravintolaa, jos on ulkomaalaisen näköinen tarjoilija, niin kysy ensin suomeksi. Jos hän sitten ei ymmärrä, niin sitten puhu englanniksi. Tällaisia pieniä etikettiohjeita antamalla voidaan tavallaan nähdä, tässä on ongelma, johon annetaan ratkaisu, mutta oikeasti tätä pidetään uhriutumisena, vaikka siinä onkin tämmöinen tietty ratkaisukeskeinen kaava just sen takia, että itse asiassa ihmiset eivät suutu siitä, että joku valittaa jostain asiasta ja tarjoaa siihen ratkaisua, vaan se valitus tulee nimenomaan siitä, että se ratkaisu on semmoinen, että se ärsyttää ja ei sovi tietyn ihmisen maailmankuva. Ja tosiasia on se, että väärä ihminen haluaa elämänsä helpotusta. Se on liberaali, se on ärsyttävä, ajaa väärää ideologiaa ja maailmankatsomusta. Minä en halua nähdä tuota ideologiaa maailmassa, joten nämä ihmiset eivät tule saamaan sellaisia asioita, mitkä olisivat heistä miellyttäviä. Sen takia niille ei voida antaa mukavia asioita. Ne on vääriä ihmisiä, joilla on turhia mielipiteitä ja turha maailmankuva ja kaikki muuta vastaava. Sen takia tämmöinen ratkaisu vaikka siitä, että nyt muutetaan joku liikennemerkki sukupuolineutraaliksi, niin se, se ei tavallaan ole ongelma siksi että siinä tarjotaan ratkaisu, vaan siinä on ongelma just sen takia, että siinä on se ratkaisu. Samalla tavalla tietysti tosi iso osa liberaalikriittisestä napisemisesta koostuu nimenomaan ratkaisujen muittimisesta. Ja se onkin oikeasti just se, että monesti he jopa maalaa näitä tällaisia keinotekoisia ongelmia, johon he uskoo, että joku on hankkinut sen ratkaisun, koska muuten se on vain liikennemerkki muutos. Täytyy todellakin maalata väkisin se, että se muutos todella koskee jotain sukupuolineutraaliutta, mitä se ei tehnyt. Eli tavallaan se motiivi monesti maalataan jälkikäteen just sen takia, että se muutos ärsyttää ja sitten se muutos ilman tämmöistä vastapuolen demonisointia on vain muutos, joka on ärsyttävä. Se ei ole käsitettävä. Se on heti käsitettävä, kun sä maalaat, että hei, ne yrittää ajaa jotain vokea sukupuolineutraaliutta tuolla muutoksella. Sen jälkeen siinä on se agenda, ja sen jälkeen se on ratkaisu johonkin ymmärrettävään asiaan, ja sitten sen jälkeen sä voit vihata, koska siinä on kysymys maailmankuvasodasta ja siitä, että hei, vastapuoli on voittanut jonkun taistelun jossain kontekstissa. Ja sitten se on merkittävä just sen takia, että väärät ihmiset saa niitä ratkaisuja. Joihinkin asioihin. Toki sitten kolmas on tietysti on se, että jos me nyt mietitään pseudotiedekeskustelua, niin siellähän on ihan tavallista, että siellä ärsyttää tosi kovasti. Eli denialismin kontekstissahan monesti esimerkiksi kreationistit haukkuu, että evoluutio ei tiedä tuota, evoluutio on huono tuolla tavalla, evoluutio on paskaa, evoluutio on kakkaa. Ja tämä on tavallaan semmonen, että tässä argumentointi ei koskaan johda siihen, että se denialisti muuttaisi mielipiteitään. Ja yleensä tästä keskustelusta seuraa ymmärrettävää turhautumista, koska tavallaan siinä ei ole mitään funktiota, vaan todeta jotain argumentteja, sitten toinen ei niistä ota opikseen. Siinä vaan menettää uskonsa ihmisyyteen, ja tavallaan siinä katoaa just se usko siihen, että tällä mitä minä sanon, on jotain vaikutusta johonkin, jolloin se ratkaisukeskeisyys tuhoutuu, ja moni ei pysty elämässässä maailmassa, missä on negatiivisia asioita, sä et voi ratkaista. Ja sitten tavallaan semmonen, että sä vaan kärsit. Se on niinku paha asia, sitä ei saa olla. Ja tässä kontekstissa käy tosiaan monesti just se, että jos me ruvetaan miettimään tätä seuratiedon näkökulmaa, niin mä voin helposti kuvata sen, miten vastapuoli voisi ymmärtää sen. Eli jos esimerkiksi olet kristillinen kreationisti ja sä seuraat sanotaan mun uskontokritiikkiä niin sulla tulee helposti semmoinen ajatus, hei, että hei, sä vaan haukut ja haukut, eikö sun velvollisuutesi olisi kertoa myös niistä hyvistä puolista, mikä on siis siitä hauskaa asia, että on mielikuva, mutta samanaikaisesti, jos joku kehuu uskontoa, niin siinä ei jotenkin ole semmoista samanlaista balanssivaatimusta, että hei, kun sä nyt niin kehut tota uskontoa, niin miksi sä tasapuolisuuden nimissä myöskin kerro niistä pedofiilipapeista tai jotain muuta tällaista. Mutta jos sä puhut niistä pedofiilipapeista, niin sun pitäisi jotenkin kertoa, miten nuorisotyö on mahtavaa siellä kirkon sisällä tai jotain. Why? Miksi siinä on tällainen epäbalanssi? Ja tämä tavallaan ei ole vaan se, että uskonnolla on erikoisoikeus, vaan se on joku semmoinen juttu, mikä me liitetään tähän dissaamiseen ja kritiikkiin. Ja ehkä siinä on jotain sosiaalista, että aina kun me haukutaan jotain, niin siinä olisi niin sosiaalinen velvollisuus myös kehua, että miten se vastapuoli tekee oikein tai jotain. En tiedä, mutta mä näen, että tämä on hyvin erikoinen vaade ja oletus joka tapauksessa. Mutta samanaikaisesti moni kristitty näkee, että mä keskityn liikaa vaan niihin huonoihin asioihin ja kokonaiskuva katoaa sen takia, että negatiivisuus on vain osa sitä kokonaisuutta, mikä onkin fakta. Ja toinen asia, minkä he ymmärtää varsin hyvin, niin on no, haukkumalla kristittyä ihan perkeleesti, niin ei se mun ateismi muutu hyvin perustelluksi ja eettiseksi ajatukseksi, mikä on totta myöskin. Ja samalla me huomataan, että hei, tieteet toimivat sille ilmastonmuutos ei selitä tätä, ilmastonmuutos ei pysty selittämään tätä. Malleissa on aukkoja, malleissa on aukkoja. Mutta sitten samanaikaisesti nämä kaverit ei tee parempaa tiedettä ja tarkempia ennusteita. Ne ei luo semmoista mittalaitteistoa, joka on tarkempi ja virhevapaampi kuin tämä vaihtoehtoinen kilpaileva koulukunta. Ne vaan sanoo, huono, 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 huono. Katso tuota ja vain tuota asiaa, joka minun silmiini ja juuri tässä minun muotoilussani on huonoa. Ja sitten tavallaan niitä listataan semmosi isoksi luetteloksi Ajatellaan, että siinä on kaikki. Ja tämmöisen törmääminen on kieltämättä sellaista, että tekisi mieli antaa ehtoja sille, että minkä näköistä napinaa danialismin nimissä olisi asiallista puupata. Mutta filosofisesti voisi sanoa, että tämä ratkaisukeskeisyys tavallaan nousee tässä enemmänkin esiin. Eli se näyttää just sen, että pikkumaisuudesta ja muusta puhuvien tulisi nostaa keskustelu ytimeen esimerkiksi relevanssin Eli just se, että ei puhuta siitä, että miten sä muotoilet asiat, onko sulla joku ratkaisu. Vaan siinä pitäisi olla aina joku semmoinen, että tuo sinun juttu menee liian pitkälle, koska minulla on joku määritelmä, joka käskee nimenomaan sitä, että mikä on relevanttia ylipäätään. Ja sitten sä argumentoit, että hei, tuo sinun asiasi ei ole relevantti, mistä, mihin sinä haaskaat minun aikaani ja tai muuta tällaista. Ja tämä tavallaan näyttää just sen, että voittoa ei saa vaan toteamalla, että onpa sinulla pikkumainen vaatimus tai mitätön ongelma tai sinulla on vaan valittamista, sinulla ei ole oikeaa ongelmaa tai väärin ratkaistu, väärin sammutettu tai jotain muuta vastaavaa. Mikä tulee vastaan, että jos joku valittaa bensan hinnasta, niin sitten tavallaan pitäisikö häntä vaatia, että hän antaa ehdotuksen, millä bensan hinta menee alas, vai pitäisikö siinä sen sijaan mennä siihen, että hänelle ehdotetaan, että hei, muuttaisit kaupunkiin, missä sinä kulut vähemmän bensaa tai jotain muuta vastaavaa. Tässä tietysti tulee toisia juttuja vastaan, eli esimerkiksi maaseudulla asunto saattaa olla jo maksettu, lisäksi se asuminen saattaa olla kymmenen kertaa halvempaa, sä oot sitoutunut asuntolainaan johonkin vieraaseen kaupunkiin kauas, just sen takia, että bensa on halpaa, asuminen ei. Ja sitten tämä kaikki muutetaan, ja ihmiset ei taistele missään absurdissa, abstraktissa taloudessa, ne menevät henkilökohtaisiin konkursseihin. Ja tämä on tavallaan semmoinen asia, mitä ei voi vaan niinku paketoida siististi arvokeskusteluun ja heittää, että hei, tässä on sulle mielenterveys. Ja tämä tietysti on just se, että meillä on semmoinen maailma, missä me tavallaan halutaan valittaa semmoisella tavalla, jossa mukana olisi sisäänrakennettu optimismi. Ja tavallaan semmoinen pessimismi, joka itselleni on aika luontevaa, niin no, okei, okay, no mun, mun rinnallani uusin Batman on tu Kimi Schmidt. Lähdetään siitä. Niin kuitenkin, no, mä itse näen, että mun, mun mielestä on tärkeää avata se, että valittamisessa on sosiaalinen ulottuvuus. Joskus valittaminen on lähinnä tosiasioiden kokemista ja niiden ilmaisemista rehellisesti ja autenttisesti, jolloin kysymys ei ole edes sosiaalisesta, kysymys on koetusta totuudesta. Siitä, että voitko sä ilmaista tämmöisen sun kokeman totuuden esimerkiksi toivottomuudesta ja siitä, että elämä on kärsimystä melko lailla alusta loppuun ilman, että siinä on kauhean montaa argumenttia, että minkä takia sinne menet aamulla töihin tai et tapa Ja sitten tavallaan tässä kontekstissa on hyvä ruveta miettimään, että sun blogi ei tarjoa ratkaisuja tai se ei ole muotoiltu sellaisella tavalla, että sä saisi paljon katsojia tai saisi ihmiset puolelleen tai saisi aikaan jotain aktiota. Jos sä et odota mitään aktiota tai jos sä odotat aktiota, niin se on vain paha aktio, niin minkä ihmeen takia sulla olisi mitään kiinnostusta keskittää sun fokus siihen, että sä tavoittelet tämmöisiä asioita sen sijaan, että sä vaikka tavoittelet, sun teksti olisi jotenkin filosofisesti mielenkiintoinen ja jännä ja outo. Et tavallaan jos sä asetat sen sun fokuksen siihen, niin miksi se, olisi huono siksi, että se on muotoiltu epäsopivasti johonkin toisen näköiseen formaattiin, joka vaikka esimerkiksi olettaa optimismin ja ratkaisukeskeisyyden, jotka vaita vähän liittyvät yhteen. Ja tässä mä jopa vähän ällistynyt siitä, että esimerkiksi kokoomus ja oikeisto, joka muuten yrittää kovasti selittää, että me vastustetaan utopia-haihattelua, me ruodaan sellaisia konsepteja kuin reaalipolitiikka, jossa esimerkiksi suurvaltiot saavat tehdä mitä tahansa, koska ne voivat, koska no, might make it right. Ja samaa sitten tietysti taloudessa. Me voidaan käyttää rahaa näin, joten niin kuin, fuck you. Ja tavallaan tämä on hyvin mielenkiintoinen, koska oikeisto tykkää nimenomaan siitä, että jos sä epäonnistut, niin se on yrittämisen puutetta. Eli jos sä esimerkiksi olet työtön luuseri, niin se on vaan todiste siitä, että sinä et ole yrittänyt oikein ja riittävästi. Eli yritä uudestaan. Tässä maailmassa kärsimys ja valittaminen on todiste siitä, että joku on epäonnistunut ihmisenä ihmisyydessä. Ja tämä tavallaan on just semmoinen, että tämä tuo mieleen Vähän sen, miten kristillisessä kulttuurissa käsitellään tämä pahan ja kärsimyksen ongelma. Eli siellähän monesti selitetään, että miten se kärsimys on illuusio. Seuraa enemmän hyvää kuin pahaa siitä, että mitä tapahtuu missäkin. Ja näissä tavallaan on se, että näissä ei tartuta härkää sarvista ja voiteta sitä, vaan sen sijaan selitetään, miten se härkä ei ole olemassa, mikä toimii nimenomaan kielitieteellis-filosofisissa kammioissa, mutta harvemmin tosielämässä. Miksi oikeisto, joka yleisesti ymmärtää tämän? haihattelee tämän optimismin ja toiveikkuuden kanssa. Meni töihin. Why? On toki niitä ihmisiä, jotka muistuttaa, että tosiaan, jos me mietitään valittamista, niin valittaminen on semmoinen, että siitä tulee paha mieli, se ei ratkaise mitään, jieneen, jenee. Ja käsiin tappaa jäämään vaan että sä saat sanoa asioita siksi, että Sananvapaus ja se on ehkä totta tai jotain muuta tällaista. Ja mä olen niitä ihmisiä, jotka muistuttaa aina siitä, että sananvapaus on aika huono argumentin korvike, eli asia ei muutu järkeväksi, hyvin perustelluksi tai joksikin, joka on oikea ja moraalista tehdä, vaan sillä, että sen saa sanoa ääneen. Mutta samanaikaisesti monesti valittaminen on ainut tapa, jolla ihminen voi rehellisesti ilmaista olevansa vieläkin elossa jostain itselle tuntemattomasta syystä. On toki hyvä huomata, että ihmisillä on joko empatiaa tai muita tunteita, niin että negatiivisen elossa on jotain sitten, joka sitten esimerkiksi johtaa siihen, että kirjoittaa juttuja, joiden lukeminen ahdistaa ja luo mielipahaa ja laventaa ongelmia ympäristöönsä ja johtaa muiden ihmisten ärsyntymiseen ja mitä pahinta valittamisesta valittamiseen tämmöiset kysymykset ovat erittäin erittäin hankalia ja inhottavia. Mutta silti minä näkisin, että on meidän muistettava silti, että jotkut ihmiset on semmosia, että he osaavat valittaa oikein. Esimerkiksi Markus Kajo tuoreesti kertoi, että hän kuvasi negatiivisen tilan, jossa Venäjän joukkojen jäljiltä Ukrainassa paljastuu nyt sellaista systemaattista pahuutta lapsia kohtaan, että Suomen ja EUn kansalaisena ja ihmisenä hänen on pakko anella kaiken Venäjän tuonnin ja taloussuhteiden katkaisemista heti. Ja mun mielestä, jos Markus Kajo reagoi politiikkaan, haukkuu ja ehdottaa rajoittamisia, silloin totellaan. Sen takia, että Markus Kajo valittaa niin harvoin, että siinä on jo kontrasti, joka iskee sun naamalle. Siinä tavallaan on jotain ihan vaan sen takia, että se on harvinainen tapahtuma. Jos taas sitten kuuntelee mun valittamista, niin se on sitten sitä sanaa vapauteen piiriin kuuluvaa autenttisuuden ilmaisua, jonka perushenki on se, että kappas tuonkaan otuksen elintoiminnot eivät vielä ole jostain syystä lakanneet.